Moikka! Long time no see, like so. Mitä mä en oo taas tehnyt YouTubeen taas yhtään mitään videoita tyyliin vuoteen. No siis Kiratsu 94 tässä, niinku ihan livenä. Ilman hevosta sellaista tai mitään. Mä haluaisin vaan tulla vaan päivittää tätä vaan kanavaa sillain, että tiedätte, että mä oon hengissä ja sen sellaista. Pomper kuuluu hyvää, niinku aina. Mä oon miettinyt tässä niinku sitä, että mitä videoita te haluaisitte nähdä. Että haluatteko te nähdä edelleen samoja videoita, mitä mä teen nyt tässä kanavalla. Tai sit semmosia niinku blogimaisia videoita. Siis mä oon ite sitä kannalta, että mä voisin tehdä sellaisia, kun mä oon eniten kiinnostunut sellaiset blogimaiset videot, vaikka mä en pidä mitään blogia itsessään. Ja sen sellaista niinku vähän niinku tallipäivää ja vähän niinku varusteiden esittelyä, niinku omia varusteiden esittelyä ja maideita ja sen sellaista. Ja niinku kysymyspostauksia mä oon miettinyt sitä tosi paljon, että vois tehdä sitä. Ja älkää sit ihmettelykö, miksi mulla on nää korvis, kun mä en muuten pysty puhumaan teille. Jos mulla ei oo musiikkia korvilla. Mun kuulostaa sit oikeesti ihan tyhmältä. Joten. Niin. Ja aika moni niinku tallillakin ja niinku mun kanavalla kysynyt, että miksen mä teen videoita enää kauheasti. No siis ensimmäinen syy on se, että mulla ei riitä aikaa tehdä niitä videoita sinne. Kun mä olen nyt töissä ja mä olen nyt tallilla enimmäkseen, mikä on kyllä tosi harmi, koska mulla on tosi paljon tilaajia nyt kanavalla. Ja se on aika mieletöntä mun mielestäni. Ja sitten mulla ei oo kukaan ollut kuvaamassa mun materiaaleja, mikä on kyllä tosi harmi. Mulla on vähän laiskoja ihmisiä tässä taloudessa, mikä on kyllä vähän harmi. Ja sitten on niinku toi, että mun vanha tietokone niinku, se kyllä toimii, mutta se ei halua toimia, niinku me ei olla yhteistyökannalla, mikä on kyllä ärsyttävää, koska siellä on kaikki mun tiedot ja nää, joten mä joutuisin käyttämään uutta ohjelmaa jossakin toisella koneella, mitä mä en osaa käyttää, koska mä oon käyttänyt Windows Movie Makeria, mikä on tullut todella harmi. Joten that kind of sucks. I hate it! Ja tietysti mä haluan kysyä myös sitäkin, että mitä teillekin kuuluu niinku mun kaikille tilaajille ja näille. Että kuuluuko teille hyvää vai huonoa vai whatever, what I mean. Mä kuulostaa tosi typerää, että kun mä en oo koskaan tehnyt tällaisia videoita niinku kasvotusten niinku ihmisten kanssa, mikä on kyllä niinku aika hassua. Mä en oo mitenkään niinku luonnostaan puhumaan niinku kameralla ja tällaiseen, joten yeah. Niin, jotenka mitä mieltä te ootte, että mitä videoita te haluaisitte nähdä? Joten kommatkaa ja tykätkää tästä videosta, mikä olisi kyllä ihan kiva, koska mä haluaisin tehdä tällaisia videoita vähän enemmän, niinku kasvotusten. Vähän päivittää itteeni ja teitä. Joten älkää dissako, tää on aika video, mitä mä tein tätä. Joten nähdään taas. Ehkä pian. Vuoden päästä.